Moi! Mun nimi on Sami Uotila, mä olen näyttelijä ja aina ollut kohtuullisen intohimoinen läsnä olevaa esiintymistä kohtaan. Jo siitä lähtien, kun mä olin pikkupoika, niin mä rakastin kuulla mukaansa tempaavia tarinoita. Ja vanhemmiten mun mielestä oli ihanaa, kun mä sain itse olla kertomassa niitä. Mä olen valmistunut teatteritaiteen maisteriksi vuonna 1998 ja mulla on vuosien kokemus niin kameran edestä kuin teattereiden lavoilta. Ja aina joskus meidän eteen tulee esitys tai puhe, joka on niin vakuuttava ja vangitseva, ettei oikein tahdo pystyä sormella osoittamaan, että miksi se on niin hyvä. Ja vaikka meidän joukossa saattaa olla ihmisiä, jotka pystyy tämän jäniksen hatusta vetämään harjoittelematta, niin mä itse kuulun siihen koulukuntaan, joka vakaasti uskoo, että esiintyminen on käsityöläistaitolaji. Ja jotta me voidaan kehittyä siinä, niin me tarvitaan A, paljon positiivista ammattimaista asennetta ja ennen kaikkea halua oppia. Ja sit meidän pitää lähteä vaan tekemään. Ja heti kun me aletaan harjoittelemaan, niin me huomataan yksi asia. Meidän itse tuntemus alkaa lisääntyä. Jos aikaisemmin esiintyminen oli joku semmoinen hahmoton kokonaisuus, mistä me oikein tahdota saada kiinni, niin nyt me huomataan, että oho, meillä on vahvuuksia. Ja meillä on myös mahdollisesti useilla meistä myös kehitettäviä osa-alueita. Ja just tämän takia Retorich-keinoälyn ja perinteisen esiintymisvalmennuksen kombinaatio on niin valtava hieno asia. Meillä on uskomaton määrä informaatiota, joka antaa meille lähestymiskulmia ja tapaa kehittää esiintymistä. Mulla on esiintymisvalmennuksista yli 10 vuoden kokemus ja mä olen usein saanut palautetta, että mä olen positiivinen, energinen ja inspiroiva ja ehkä joskus jopa hieman tiukka. Ja juuri tässä asiayhteydessä mä uskon, että se on pelkästään hyvä. Olisi mahtavaa päästä tekemään yhteistyötä teidän kanssa.